Heittojärjestyksestä kun puhutaan, niin Teemu Virkkala aloittaa tämän miesten keihään loppukilpailun. Jani Kiiskilä, Lassi Etelätalo, Tero Pitkämäki, Sampo Lehtola, Antti Ruuskanen, Harri Haatainen, Ari Mannio. Siinä tuo heittojärjestys sekä 8 kovaa. 800 grammaa terästä käteen ja Teemu Virkkala astelee sinne heittopaikalle ja avaa tämän miesten keihäskilpailun. Paavo Nurmi Gamesissa Turussa Virkkala heitti kauden parhaansa, toistaiseksi kauden parhaansa 82-91. 16. päivä 6. 2013. Suomen mestari 2009. Arvokisa kävijä, kokenut heittäjä Teemu Virkkala avaa tästä miesten Kalevan kisojen keihäskilpailun ja nyt toivotaan, että kaaret ovat tänään näyttäviä. Ne ovat pitkiä niin kuin ovat meidän urheilijamiehemme ja sieltä lähtee Teemu Virkkala liikkeelle ja avaa miesten keihäskilpailun ja sinne 70-80 metrin päälle hän räväyttää heti ensimmäisellään ja tämä lyö alkutahdit kyllä komealle miesten keihäskilpailuille sinne 83,5 metriin. Teemu Virkkala avaa heti todella räväkästi tämän kilpailun. Ei taida ihan olla aara ja se tarvittaisi nyt taas ne sentit sinne 83,50 päälle ja pikkusen pahaa pelkään, että se on vähän vaille, mutta Teemu sai tämän nuijapäähän paikan ensimmäisenä heittäjänä ja käytti sen hyvin, että nyt on muille varoitus heitetty, singottu tonne, että Virkkalan poika tosissaan taistelee siitä kisapaikasta. Se on juuri näin, 82-81, joten vielä sitä 83 ei nähdä, mutta varmasti tällä miehellä kyllä riittää, Toholammin urheilijoiden miehellä riittää rahkeessa paljon parempaa varaa. Loistava avaus 82-81. Sentin päähän kauden parhaasta Jani Kiiskilä, Veitsiluodon kilpaveljet, kisaveikot seuraavaksi heittovuorossa tuli tähän yllättäjänä finaaliin ja heittää ensimmäisellä kierroksella vajaan 74 metrisen. 10 senttiä jäi Virkkala siitä kauden parhaastaan avausheitollaan ja A-rajasta vielä vähän enemmän, mutta eväitä on, keli suosii, olosuhteet ovat kohdallaan. Kiiskilän avaus 73-48. Nyt tulee Lassi Etelätalo seuraavana vuoroon ja kun tiedetään, että on Lassin kylkiongelma, niin Lassilla olisi erittäin tärkeä onnistunut ihan ensimmäisellä tai toisella heitolla. Se on varmaan juuri niin, että ensimmäiseen lataa Etelätalo kyllä kovin paljon. Tuo hänen ennätyksensä 84-41 syntyi 2 kesää sitten. SM4 viime vuodelta ja Lassi Etelätalo 25-vuotias Joensuun katajan mies räväyttää kaiken peliin ensimmäisellä ja sinne 77 metrin, 76,5 metrin tietämiin, ehkä sen 77 metriin Etelätalo tässä avaa. Nyt on laitettu selkeästi tehoruuvia tiukemmalle, kun verrataan siihen keihäheiton karsintaan, jossa heitettiin vähän lyhyellä vauhdilla ja pikkusen tehosta pois varmoja heittoja. Nyt on alkanut ihan eri tyyliin tämä finaali. 77-30 siihen Virkkalan kantaan kakkospaikalle ja sitten onkin lupa odottaa aika paljon. Maailmanmestarivuosimallia 2007 Tero Pitkämäki palannut karsintakilpailun myötä kilparadoille tuon kylkileikkauksen jälkeen. Lääkäri Tuomo Karilakin jännittää, kun Pitkämäen ensimmäinen kaari on ilmassa SM-finaalissa ja päälle 80, menee 82 metriin. Kyllä on hyvässä kunnossa. Pitkämäki on tullut täydellä teholla ja rytinällä takaisin keihäänheiton huipulle. 5 viikkoa ja 3 päivää tänään tasan kulunut siitä, kun ortopedi Tuomo Karila leikkasi Teron kyljen ja on ollut kyllä nopea Teron toipuminen ja se on tehty huolella ja oikein, että ollaan tällaisessa kunnossa, että maksimiteholla pystytään heittämään tästä viikko lisää ja Kuortanen ja siitä vielä sitten vajaa 2 viikkoa MM-karsintaan 15. päivä 8. Maailmantilaston 3 avaa pelin lukemin 81-92 ja menee kakkospaikalle, on vajaan metrin päässä johtoa pitävästä Virkkalasta. On se vaan pojat komea kilpailu tämä Kalevan kisojen keihäskilpailu mies toisensa jälkeen ja lupaan odottaa upeita kaaria. Ihan eri tavalla on sähköä täällä nyt jokaisen heittäjän lähtiessä. Kyllä ja sen aistii kyllä yleisöstä. Yleisö elää upeasti täällä Vaasassa mukana, kun Lapilahden vedon Sampo Lehtola seuraavaksi heittovuoroon. Lapilahdella tuo kauden paras 81-67. Tässä on mies, joka pystyy myös Arajan täällä varmasti heittämään. Lehtolan kädestä keihäs putoaa kuitenkin siellä 77,5 metriin. Aika samoille mitolle tässä Lehtola heittää kuin mitä näimme Lassi Etelätalolta ennen Pitkämäkeä.
Joo, Sampo on tullut koko ajan selkeästi parempaa kuntoon. Lapinlahdella tuli arvokas voitto sekä Ruuskasesta että Manniosta keskinäisessä kilpailussa. Lahdessa toki tappio Manniolle ja Virkkalalle, että sillä tavalla on asetelmat vähän sekaisin. Nyt pitää pärjätä ja heittää ara, ja se on ihan selkeä asia Sampolle. Eväitä kuitenkin Lapinlahden vedon miehellä nousujohteisen kesän huipennuksessa tähänastisessa kohokohdassa pitäisi olla. Mutta Ylä-Savosta kajahtaa seuraavankin heittäjän aikana, sillä Antti Ruuskanen, karsinnan ykkönen, kevyen oloisesti 79-28. Viime kesänä kunto löytyi näihin aikoihin ja samaa odotellaan jälleen. Perä vähän laahaa, voima on kuitenkin takana ja 80 metriin heittää Ruuskanenkin ensimmäisellä heitollaan. Saattaa olla jopa ihan niistä Petra Felkkemäisissä vanhan mallin maailmanennätyslukemissa 80 tasan, kun puhutaan naisten sarjasta. Parviaisen Akin eli Antin valmentajan kanssa juttelin eilen pitkään siinä. Ihan yhdessä taivasteltiin sitä, että voi kun tämä mies saisi sen tuen tuohon alle vähän nopeammin ja pääsisi sitä vasten heittämään ja saisi pikkusen nostetta tuohon keihälle. Että matala se oli taaskin ja lähtönopeudet on aivan hirvittävät. Että kun toi lentorata vaan löytyisi vähän korkeammalle, niin kyllä mittaa saataisiin venyttää. 7 senttiä jää 80 rajasta pyöreistä lukemista, mutta menee kolmanneksi Virkkalan ja Pitkämäen perään. Niin, erikoiselta kun se tuntuukin, niin Harri Haataisella ei sittenkään ole ainuttakaan SM-mitalia. Ja siitä Haatainen liikkeelle. Keihäs nousee kyllä todella pystyyn ja tulee nopeasti alas sinne 70 metriin. Haatainen avaa tämän kilpailun. Kokenut heittäjä astuu sen myös yli. Ja kyllähän tietysti tässä Haatainen ja Jani Kiiskilä ovat tilastojen valossakin ne kaksi ikään kuin ulkopuolista tämän kovan muun kuusikon ulkopuolella. Kyllä täytyy tulla superonnistuminen, että pystyy ihan kärkipäätä sekoittamaan. Ja niin se on, että yhtä miestä vaille valmis on Keihään loppukilpailun ensimmäinen kierros. Tällä hetkellä ehkä tästä meidän ennakoidusta aarajakolmikosta suurin arvotus on, minä pidän jopa suurempana arvotuksena kuin Tero Pitkämäkeä, niin tällä hetkellä Ari Manniota, joka viimeiset kisat on kuitenkin ollut vähän vaikeita. Arin pitää nyt onnistua ja näyttää, että se tasainen kunto, mikä koko kauden on ollut sinne 83, niin se on tallella ja mieluummin vielä vähän siitä yli. Kotimaan kauden tilasto kakkonen. EM-pronssimitalisti viime kesältä Ari Mannio. Korkea on kaari, mutta voimaa ei ole tarpeeksi. 74,5 metriin. Kun hän Lahdessa elittikisoissa astui yli 80-setkin, niin nyt tätäkään ei tietenkään mitata. Ari on heittänyt Kalevan kisoissa kyllä viime aikoina erittäin hyvin. 2011 voitti mestaruuden 85-12 tuloksella ja viime vuonna jäi hopealle, kai niin voi sanoa, jos heittää 84-62. Että 2 edellistä Kalevan kisaa on ollut Arille erittäin hyviä kisoja ja niiden kautta myöskin arvokisa lippu on sitten irronnut. Ja taitaa hänellä olla se pronssikin vuodelta 2006, eli 1 mitali kutakin väriä tähän mennessä Kalevan kisoista. Ensimmäinen kierros on käyty ja Teemu Virkkala johtaa kilpailua. Kakkospaikalla Tero Pitkämäki, 3. Antti Ruuskanen, 4. Sampo Lehtola, 5. Lassi Etelätalo, 6. Jani Kiiskilä, 7. ja 8. olevat Haatainen ja Mannio ovat toistaiseksi ilman tulosta. Mutta kakkoskierroksen kärkeen jälleen keppiin tarttuu Toholamin urheilijoiden mies Teemu Virkkala, jonka seura näissä kisoissa ei vielä ole sitä mitalia saanut, mutta ehkä nyt kilpaillaankin siitä kaikkein makeimmasta keihään heiton Suomen mestaruudesta ja Moskovan kisalipuista. Ja Virkkalan toinen veto. Rähmälleen mies menee, mutta keihäs tulee pitkälle. Jälleen 83 metriin. Ja aika lähelle menee, mutta voi olla vieläkin muutaman sentin vajaa siitä, mitä häneltä odotetaan ja toivotaan. Ja nyt on Teemu vireessä, että sieltä voi tulla vielä todella pitkä heitto, että aletaan muistelemaan Joensuuta ja 2009 Kalevan kisoja, jossa Teemu oli aivan huikeassa kunnossa. Sitten tuli iso pettymys Berliinin MM-kisoissa 9. sija. Se oli Teemulle huikea vuosi ja silloin odotettiin mitalia. Olympia 5, mutta se arvokisamitali vielä puuttuu toistaiseksi. 6 senttiä lisää, mutta vielä kuitenkin siitä A-rajasta hän jää 82-87. Ja nyt on 4 senttiä siihen omaan kauden parhaaseen sitten matkaan. Vakuuttava alku Teemulta. Täytyy kyllä kompata Mikaa. Jotenkin tuntuu, että tuossa voi tulla monta metriä vielä kilpailun edessä Virkkala heittoihin.
Tosi komea avaus. Joensuun Katajan mies tarttuu keppiin toista kertaa loppukilpailussa. Ja on tällä hetkellä 5. ja nyt 80, kun meni kotikentällä eliittikisoissa, niin sitä samaa haetaan, mutta ei irtoa, ei lähde, jää vielä tuosta avausheitostaankin ja on valmis astumaan heittonsa yli. Yli kuukausi on kulunut siitä, kun Lassi heitti edellisen kerran kilpaa, on tuota kylkeä sitten parannellut, eli edelleen kisa Turussa 16.6. Ja sitten vain 2 kisaa koko kesänä heitetty. Ja sitten Tero Pitkämäki ja toinen heitto häneltä. Avaus oli jo vakuuttava 81-92. On kilpailussa kakkosena. Virkkala johtaa 82-87. Hannu Kangas jälleen kuvaa siellä Teron edesottamukset ja siitä sitten Ilma Jokisen kädestä keihäs nousee jälleen tosi korkealle ja tulee pitkälle ja lähestyy 85 metriä. Sitä A-rajaa tässä haettiin muuta, niin sieltä varma. Se tuli. Tero on Moskovassa, hyvää matkaa. Siellä nähdään, Tero Pitkämäki heittää täällä itsensä myös kilpailun kärkeen ja ohittaa Teemu Virkkalan tuloksen 82-87 ja spekulaatiot voidaan sitten tämän miehen kunnosta ja kaikista muista haudata syvälle Vaasan multaan. 83-83. Kisalippu on varma. Kyllä, tästä eteenpäin, jos Tero vielä haluaa heittää, toivotaan, että heittää. Terveys on siinä kunnossa ja kipuja ei karkuutta ole ilmennyt niin kuin nyt viimeiset päivät on. Mutta kisalipusta ei tarvitse enää heittää. Nyt on A-raja heitetty näiden kyseisten päivämäärien väliin ja kaikki detaljet pienintäkin yksityiskohtaa myöten täytetty. Ja niillä meriteillä, mitkä Terolla alkukaudelta on ja myöskin arvokisasaavutuksilla, niin ei ole epäselvää, että ensimmäinen mies kisajoukkueeseen on löytynyt. Muuten täytyy nyt ruveta paiskomaan tuonne 87-88 oikein urakalla monen miehen. Sitten voidaan kyseenalaistaa. Ja onhan se tosi ilahduttavaa nähdä, että mies täysipainoisesti pystyy kilpailemaan tuon leikkauksen jälkeen. Tällä hetkellä muut kamppailevat lähinnä toisiaan, ei Pitkämäkeä vastaan. Sampo Lehtola kakkoskierroksella pysyy niukin naukin viivan takana ja heittää 80-metrisen. Ei näitä Sampolla liikaa ole. Se Lappeenrannan 83 sieltä parin vuoden takaa ja sitten kotikentällä Lapinlahdella eliittikisoissa hän rikkoi 81 toista kertaa 80 rajan ja nyt menee puhki 3. kerran. Joo, ja sitten täytyy muistaa Sampon kohdalla, että ei ole Kalevan kisan mitaliakaan vielä, että sekin on yksi semmoinen asia, mitä tässä, kun Moskova tietysti on monella päällimmäisenä mielessä, mutta myöskin mitalia haetaan nyt, siinä olisi ohuesti kiinni. Toki toivotaan, ettei 80 ihan vielä Kalevan kisoissa riitä keihäsmitaliin. 3. 80-24. Virkkala on kakkospaikalla, Pitkämäki kärjessä ja Ruuskanen tällä hetkellä 4. Mutta kuten nähtiin, Antti Ruuskanen kun saa vähän ilmaa tuohon keihään alle, niin silloin menee pitkälle. Pitäisikö tuolta tuo iso nosturi ottaa stadionin vierestä käyttöön ja hilata sillä sitten vähän korkeammalle. Jälleen matalalla tulee, mutta tulee pitkälle. Ja se tulee jälleen päälle 80 metrin, 82,5 metriä noin suurin piirtein. Saattaa haastaa myös Teemu Virkkalan kakkospaikalla tällä heitolla sinne 82 metrin päälle. Ja ohittaa joka tapauksessa Sampo Lehtolan tässä kilpailussa. Ja Ruuskanen nousee jälleen mitalikolmikkoon tässä vaiheessa. Muistellaanpa sitä viime vuoden Lahden viimeistä kierrosta, jossa Ruuskanen täräytti 87-79 ja nyt ainakin 2 ensimmäistä heittoa on mennyt niin, että tämä oli parempi kuin edellinen. Se oli napsun ylemmäs, mutta ei se vielä, jos se nousisi sille samoille korkeuksille kuin Pitkämäen heitto olisi, niin se menisi kyllä tosi pitkälle. Että keihällä on karmea vauhti, kun se tuolla menee. 82-52 ja Ruuskanen 3. Lapuan Virkien Harri Haatainen. Karnevaalivoittaja 2010, edusti Suomea vielä Barcelonassakin, pääsi 8 miehen finaaliin näissä kisoissa. Paremman näköinen kaari tämä on periaatteessa kuin se ensimmäinen, mutta se vauhti loppuu kuitenkin kesken ja Haatainen kävelee viivan yli ja jättää mittamiehet rauhaan. Sama kommentti pois kävellessä nyt 2 kertaa heittojen jälkeen. Aika lähelle Harri tulee koko ajan tuota viivaa. Jää vähän toi loppu suppeeksi, kun joutuu peruuttelemaan tuohon, lyömään jarrua tuohon viivalle. Ja se on Harrilla usein ollut se, että askelmerkki ehkä vähän väljemmäksi, vauhdinjuoksua rennommaksi. Voisi tulla ihan hyvä heitto. Harrilla nyt niin taustaa vasten katsottuna karsinta oli ihan hyvä onnistuminen. Se mitä Mika Arista sanoi tuossa ennen ensimmäistä heittoa, niin tietysti kyllähän tuon ensimmäisen heiton jälkeen se vähän vahvistuu. Ei se Arilla kovin kaksinen ollut se ensimmäisen kierroksen heitto. Ja nyt sitten nähdään mitä tekee Lehtimäen Jyskeen mies toisella heittokierroksella ja heittää päälle 80 metriä. Lähestyy jo tässä 81 metriä, joten näin se on jälleen nousujohteinen suunta myös Ari Manniolla. Vielä saa Antti Ruuskanen ja kumppanit rauhassa olla noiden mitalisijojen suhteen, mutta parempaa ehdottomasti Manniolta.
Joo, nyt saa Ari semmoisen, sanotaanko nyt semmoisen perusheiton, että Keihäs lähtee ihan ok asentoon ja tulee keskelle sektoria. Tästä on Arin hyvä jatkaa, on tämmönen, sanotaanko nyt normitulos siellä taustalla 89.4, mutta kyllä tässä jokainen kaveri nyt sitä A-rajaa haluaa ja jahtaa, koska se on se semmoinen statementti sitten valintoihin. Manni ohittaa kuitenkin Lehtolan, lyö kilpakumppaninsa tässä vaiheessa reilulla puolella metrillä ja nousee siis nelospaikalle. Mutta kolmas kierros on valmiina alkamaan. Ja sitten on jälleen lupa odottaa pitkää kaarta. Teemu Virkkala 82-81 ensimmäisellä, toisella 82-87 ja sitten lähdetään heittämään kolmatta kierrosta. Ja se on ihan totta, että kyllä tässä Suomen mestaruusmitalit, kun tästä lajista puhutaan, ne painavat kyllä vaakakupissa paljon. Siihen ylvääseen luetteloon, kun oman nimensä saa edes kerran, niin se merkitsee kyllä urheilijalle aivan valtavan paljon. Sitten ovat nämä MM-edustuspaikat ja muut erikseen, mutta kyllä se Suomen mestaruus tässä lajissa, se merkitsee vain suomalaisen urheilijan niin kovin paljon. Se tiedostaa myös Teemu Virkkala, joka sai nimensä historiankirjoihin ykköseksi vuonna 2009 ja lähtee nyt tavoittelemaan jälleen, kuten sanottu, loistavaa tulosta. 83,5 metrin paremmalle puolelle alku tässä kisassa on ollut tosi vakuuttava. Olisiko nyt sitten aika kuvainnollisesti räjäyttää potti? Sieltä lähtee Toholammin mies liikkeelle. Keihäs nousee suhteellisen matalassa asennossa ilmaan. Ei paranna kuitenkaan 82 metriin. Se silti tulee, joten tämä sarja saa jatkoa, mutta vielä aivan se huippu tästä jää uupumaan. Kyllä tämä Teemun tausta huutaa yhtä aikuisten arvokisamitalia, kun ajatellaan suomalaista keihäheittäjää. Hän on 17-vuotiaiden maailmanmestari, aikanaan 19-vuotiaiden Euroopan mestari. Sitten tietysti nämä viime vuodet on ollut semmoista kyynärpääleikkaus 2011 ja nilkka pyörähti Pihtiputaalla 2012 viime kesänä. Ja ne on tämän hyvän nousun tietyllä tavalla katkaisu ja tänä kesänä on ollut kyllä tosi mukava nähdä terve Teemu Virkkala ja niin kuin Kalevan kisojen 3 ensimmäistä heittoa tässä osoittaa, niin mies on kyllä kunnossa. Lassi Etelätalolla omat terveyshuolensa kylkensä kanssa on ollut tällä kaudella 77-30, ensimmäisellä toinen yli astuttu Etelätalo ja eipä taida tällä parannusta tulla, no sinne 76,5 metriin tuskin parantaa tuosta ensimmäisen kierroksen heitosta. Eli jäänee parhaaksi vielä tuo 77,30 ja kyllähän Etelätalon eleistä ja heitoista huomaa, että kyllä se saattaa sittenkin painaa niin paljon, että ihan sellaista absoluuttista huippua on täältä sittenkin vähän vaikea hakea. Joo, ja heittämättömyys, kilpailuheittämättömyys tietysti on yksi tekijä niin Lassi Etelätalolla kuin Tero Pitkämäelläkin, mutta Tero tuntuu kyllä löytäneen juonen ihan heti. Eikä ole jättänyt leikkiä kesken, vaikka on jo periaatteessa alkukauden vahvojen tulosten päälle antanut riittävän näytön täällä A-rajan rikkomalla 83. Tulisiko nyt sitten vielä vaikka 84 tai 85 menee ja tiedä, mutta Pitkämäelläkin vahva sarja niin kuin Virkkalalla tähän mennessä kilpailussa. Ja siitä lähtee keppi kolmannen kerran taivaille. Korkea hyvännäköinen kaari ja pitkä 86-metrinen Tero Pitkämäki on todella täyttä terästä. Ja kyllä Tuomo Karilallekin voi kirurgille laittaa ortopedille terveisiä, että hyvää työtä on tehty leikkauspöydällä ja kuntoutuksessa. Taustajoukot siellä Hannu Kangas ja Tero Heiskakin tietävät, että malttia on viimeisten viikkojen aikana pidetty ja paluu on hurja 85-70. Pitkämäki tarraa tällä Suomen mestaruuteen. Ja kun Tero haikaili tuossa eilen meidän haastattelussa vielä, oli aika luottavainen. Varmasti harjoituksissakin Keihäs on saanut jo jonkun verran kyytiä, mutta haikaili sitä tasaisuutta ja varmuutta. No nyt sitä on kyllä nähty tässä kisassa. On nähty 3 hyvää heittoa ja tietysti Teroa kiinnostaa Suomen mestaruus. Hänellä edelleen Suomen mestaruus on vuodelta 2010. 2 edellistä vuotta se on sitten karannut muille miehille. Olin Keihällä oltuaan yksi näistä 90 ylittäjistä. Mutta Antti Ruuskanen, hänellä vielä näytön paikka ajatellen Moskovan kisoja ja päälle 80. Tässä näitä 80-vuotiaita on matalillakin kaarilla rikottu ja Ruuskanen toista kertaa tuon rajan päälle pääsee, kun Virkkala on mennyt 3 kertaa yli 80. Pitkämäki niin ikään 3, kerran Lehtola ja nyt Ruuskanen toista kertaa ja Mannijokin kerran, niin onpahan enemmän 80 kuin missään kisassa, karnevaalit ja nuorten kisat mukaan lukien tänä kesänä.
Kyllä Pitkämäki vielä 85 tai lähes 86 jälkeen saa pikkusen olla varuilla tämän Ruuskasen pojan kanssa ja uskoisin, että Teemu Virkkalankin kanssa, että näillä molemmilla herroilla on tässä sellaista potkua, että kun se kohilleen lähtee, niin se voi olla todella kaukana. Virkkala kakkosena 82-87, kolmantena Antti Ruuskanen 82-52 ja Mannio neljäntenä ja hänen kolmas heittonsa on korkea ja päälle 80, 11 80 ylitys tässä kilpailussa ja Manniolle lähestulkoon päivän paras, ei ehkä sittenkään kun pohjalla on tuo 80-94, mutta 24 heittoa, 11 80 ylitys. Joo, valtavan tasokas kisa on ollut. Ari on varma, 8 kisaa tänä vuonna, 7 kertaa yli 80 metriä ja kaikkien kisatulosten keskiarvo 81.36. Se kuvaa sitä varmuutta, mikä Arilla on, mutta se pitkä potku pitäisi kyllä löytää. Ennätys on vuodelta 2009 ja se on kyllä tälle nuorelle miehelle vielä turhan vanha. Antti Ruuskaselta vaaditaan niitä korkeampia kaaria, se tiedetään. 82-52, toisella syntynyt, toistaiseksi paras. Mitäs sattuu sitten neljännellä? Ja nyt saadaan vähän ilmaa siihen keihääseen ja sinnehän se tulee 83 metrin aika lähelle, hyvin samankaltaisiin mittoihin jälleen kuin mitä tuo toisen kierroksen paras heitto Antti Ruuskaselta. Antti Ruuskanen siinä olympia kolmonen viime vuonna Lontoossa. Hopeaa 2009 keihäässä, 2 kertaa SM-pronssia 2010-2011. Rivejä ja katsotaan mitä tekee Lassi Erteelätalo sitten keihään heitto paikalla. Tässä on Joensuun Katajan miehen 5. heitto ja menee 77,5 metriin. Koska vähän miesten keihäässä nyt sellainen pieni suvantovaihe noiden komeiden kaarien jälkeen. Pitkämäki kolmannella 85-70 jätti neljännen väliin, eivätkä muutkaan siellä oikein ole parantaneet. No totta kai Antti Ruuskanen neljännellä 82-90. Mannio vauhdissa, 5. kierros, todella tärkeä keihäs paikalla ja Mannion keppi käy korkeammalla kuin kenenkään heittoväline tähän mennessä tämän päivän aikana ja sinne 81 ja 20 se lentää. Virkkala Mannio saa tästä vähän pituutta tuohon tulostaulukkoon, mutta ei se hänen sijoitustaan muuta. Tasaisesti Ari heittää yli 80, mutta se pitkä siivu puuttuu. Parannusta tulee nyt jonkun verran. 81.44. 13 80 ylitys tässä kilpailussa, kun 5. kierros on vielä kesken. Ja sitten onkin lupa odottaa jälleen pitkää heittoa. Tuo 4. heitto oli Antti Ruuskaselta jo melko hyvän näköinen. 82-90, se on Ruuskasen paras tässä kilpailussa. Ja nyt 5. kierros. Tero Pitkämäki johtaa ja on kiinni siis Suomen mestaruudessa. Ja siitä lähtee Antti Ruuskasen keihäs 5. kerran ja se tulee jälleen sinne 80 metriin. Aivan tikkana 80. Lassi Etelätalo kilpailussa 6. Viimeinen mahdollisuus tehdä jytky, jättipaukku ja heittää vielä valintapasmat sekaisin ja uuteen järjestykseen. Pystyykö mies? Perä vähän laahaa tässä viimeisessä heitossa. Tulee 79 metriin. Ei ehkä ihan 78,5 kuitenkin. Lassi Etelätalo on paras tähän mennessä 77,64, joten se pisin kaari löytyy kuitenkin viimeiseltä kierrokselta. Ja Kalevan kisojen perusteella miesten koko talven ja kevään ajan asuttama Pajulahden keihäskommuunin herruus on nyt sitten Sampo Lehtolan hyppysissä. Ja Manniolla on vielä mahdollisuus tässä nyt sitten valintaansa pönkittää. Tarvitaan kuitenkin kunnon kaari päätöskierroksella. Keihäs tulee korkealle ja kantaa 81 metriin. Eli noita tämän mittaisia heittoja Manniolta on nähty tänään 4 kappaletta. Ja niistä paras taitaa olla tuo 5. kierroksen 81-44. Nyt joudutaan vähän jännäämään Virkkalan ja Mannion välillä valintatilannetta. 85-70 on komea tulos, jolla Suomen mestaruus tänään otetaan.